No ei tarvitse posertaa. Tää on erilainen velki. Nyt se haisee. Anna kastua. Ihan perus absintti. Niin muuten onkin. Niin. Ei haise siis miltään. Ei se ole tarkoitus haista miltään. Onko toi ihan sopiva vai edetekö mehän täyttä? Se on ihan hyvä. Tiiäks nyt tulee mieleen pahoja se päivä? Oh, I'm starting to regret this. Sitten toki tulee vielä. Hei! Noni. Kyllä, kyllä, kyllä. Tänne ei ole mitä tahansa kasvipenkki. Se ei vaikuta kovin ihmeelliseltä, mutta se on. Pientä vatsaa koetella ja muutenkin nyt. Se on viinaa. Siellä. Se pitäisi palaa. Joo, sinille. Nice. Tässä on puhasta sose-omenaa. Mä voin tehdä lisää tällaisia, jos te syötte näitä. Joo. Maistakaa tätä puhasta omenaa. No. Mä haluan tietää, mitä mun kannattaa tehdä. Mitä jos opetetaan tää pelle? What did you find? MLG-pakan. Joku MTG-pakan siis. MLG! Ja mun vanha MP3. Toimiiko? Kyllä tää toimii, mutta mä uskoisin, että tää toimii, mutta kun tässä ei näytä toimi. Kamala, mikä huijari poika. Pitää testata, ettei äitis, kun tää... Tiedätkö, minkä, mä kysyin Matiakselta, että minkä takia sä haluat Heikin kanssa puhua joka poimessa, koska hän pystyy mulle valehtelemaan, sulle ei. Kyllä se varmaan mullekin pystyy, mutta ihan... se ei ole niin helppoa. Niin. Mä pystyn laittamaan kaikille. Niin. Vaan itsellenikin. Hyvin. En tarvitse kasoittaa kuitenkaan. Kasoittaa? Nyt on 4 poikaa. No mitäs sulla? Aika väsyt. Aika niin riipputtiin vähillä jää viime uudelleen. Viimeksi painoit Joey va? Joo, sen oli tarkoitus oikeastaan lähteäkin roadtripille kaverin kanssa eilen, mutta se peruuntui, niin sitten menikin ihan vähän yöhön. Oli iso porukka senkin kaverinkin tosi. Ja aika. Sitten tässä on toinen piuho. Ja... Lauri, oota. Ja sitten yksi, mitä Matiaksella oli, mikä on tavallaan tulee olemaan lähes sulle. 3, 2, 1. Mä en ole mikä vaan. Mutta Matiaksella. Se on hyvä, että Matias, kun me sanoi silleen, että kun se kysyi, että miksi sun Laurin nimi sun puhelimessa on kiss, sitten mä sanoin, että no kun se on vähän kiss. Aika erikoinen nimi, mutta nyt se ymmärrit täysin. Joo. Mä etsit se, että pitänyt parkkuun. Taitaa olla vaan ajan kysymys. Se vähän simahti tuo juuri siitä. Ok. No nyt te kaikkien naisten kanssa käy. Tehän täällä tosta näin roolissa silleen. No niin, kenttä täällä yksi ykkösi. On yksi ollaan, joo. Tää on kuten Jysärällä ihan hirveä. Mä ajattelin rakentaa siis, kun mun pitää rakentaa, mä rakennin 4 dekkiä. Niin. Joo, valomerkki, joo. Teikä tästä. Mä rakkaan, että siitä on. Koska se on hyödyllinen.
Ja sitten olkaa, se sitten mulla on vaan mitä kasvua. Jos toi oli... Kasvua. Joo. Sä varmaan osaat käyttää tätä. Vähän tolleen muulle skypessä. Ihan hyödyllinen skilli, jos meinaa se kuuluu. Niin... En mä ollut varma. Mä kuulin. Mä se kuuluu. Joo. Siinä se kyllä on. Let's leave. Äikki. Sulla on hienot kengit. Don't. Don't. Pitäisikin ostaa seuraavana semmoinen rautakerkiset maiharit. I don't want steel. No voisi yhden ottaa. No väliin voi varmaan. Speedrunnaus vai joistakin? Siinä kun tykössä pitää speedrunnaus. Totta suklaa teet. Kato. Anteeksi, kuulen. Kuulut mitään. 144. Mitä sulla sitten sanoi, ei mä ole mitään siinä. Sitten se kävi lämmittää se riisipiirakka, kun syö kalorit lämmitetään. Sitten kun se tuli takaisin, niin sitten tuli, sinä olet yksi riisipiirakka, sä et syö mitään. Mua asuttiin. Sitten mä sanoin, että joo, mä syön yleensä vain ihmisiä. Ihan pokkana. Se on vaan sellaista, että joo, käy se niinkin. Hetken katto kuulutti, mutta siinä oli itse asiassa huumaa, en tajua. Mä en edes tajunnut ensin, mitä se juo sanoo. Tää on silleen, että mitä sanoit, että sä huomat, että sulla ei käy? Mitä Elisenkin tähän? Mikin? Täydellistä. Heti ensimmäisen se. Vaan se uusi vaiheista. Yeah, it's pretty good. I'll hit that. Please, you're like, the kumpi. Se on eri voi. Niin. Ne tekee sen virheettömästi vielä. The best food. Oliko se yksi? Joo. Harmittaa tuplasti. Tiedätkö mikä? Mestikin se mistin nössin tavalla, sä näet sen mun jalkojen lyhkä. Sä teet sen puhtaasti. Niin mä vaan keikua siihen. Joo, mutta sä teet sen silleen, silleen puhtaasti, että sä et vähän niinku, sä käytit pelkästään käsiä, sä käytit niinku kroppaa siihen. Sitä tehdään reilusti. Ja lisäksi itse asiassa mua hankaloitti se, kun mä tein ne niin peräkkäin. Mm. Joo, kyllä mä sen huomasin. Mä rupesin keikkumaan siinä. Se hankaloitti. Mut oli silleen, että vittu. Hammasko Peter? No. Mitäs pitkä se opening on siinä? Ei mä mietin, että onks se voisi tehty. Salvat sä edes kiipeä sinne. Hold this for me. En hyvä kutsua. Ei me kannata varmaan. Nostalgia, strong thing. Ai, kun noin matala. Pöys. Useammallakin tavalla. Pitää editoida klassia. Elikkä var... Tätä käyttää monet, riippuu miten paljon pikkumiljoneja.
Hei, älä matki! Klipaansa. Ei sillä henkilö sen ollut sama kampas. Ei, ne ois kaivat tähän kuopaniin mua enää. Et tiedä yhtään kukaan on kukaan. Sitten sulla on konfliitteja käyttävissä. Ja näissä on isompi lista. Haluatko nähdä ihan täsmälleen, miten iso lista? Ehkä tuota. Tein kertoa, että kello on 10. Mm-hmm. Meillä tää nää vähän niinku big milestones, niin jee, sulla on sauna vuoro. Just you and me now. Kultaa jokainen siitäkin. It's done. No, se on hyvä nyt. Niin, mutta se tekisi vielä raikkaa. Sitten tulisi jäätelö. Self-made banaani jäätelö. Voisi sitä kokeilla joskus. 40 BCE, Herodotus wrote about the ancient tradition of cannabis steam bath. Hello, citizen. Why are you typing? Oh, it's really up to you then. I mean, it's a choice, but yeah, there are other choices, maybe. Like, I guess I would rather take someone to feed cereal or, well, not too interested in some. We got McDonald's too, and I wonder what other kinds of common restaurants there are. Kind of, I guess, but we got our own Finnish restaurant. I wonder if you have Rex or Buffa. There's a lot to be done around the tower. Oikein hieno. Joo, mutta se on sitten tuossa seuraavassa vaiheessa. Kiitos. Valta, joka varjossa kaikki on. Niin se voi epävakauttaa
tavallaan sisäiset jännitteet alkaa purkautua. Ja siis Eurooppa joutuu keskellä, Euroopan maat voi joutua keskellä. Ja sitä puoltaa myös se, että on nyt taas Saksan niin kuin liberaalilla linjalla, kun taas Britannia ja varsinkin Ranska on menossa ja ne tiedä äärioikeistolaisen suuntaan. Ja ompelukan kanssa. Ja sit mä maalasin sen remonttimaaleilla. Se on aika iso teo. Oh. Hmm? Mä tykkään tehdä iso, niin se jossain yksityiskohdatusta sopivasti. Missä se sun ovi on? Se on siellä Start Dark Brotherhoodin ovi. Hmm. Se on pallo. Sä et oikeesti osaa olla ilmeetön kamera ees. Se on haaste. Suunnitelma silloin alkuun. Olisikohan toi 4? Ehkä. Pieni saisten äidiltä. Mitä musiikkia silloin kuuntelet, kun et kuuntele jouluna oli? Niin... Mitä mä kuuntelen sinne näkaudet? Mulla on pääosin alternatiivinen metodi. Mitä? Mulla on pääosin alternatiivinen metodi. Onko? Melodinen ja vaihtoehto. Onko? Siinä on pulla. Se voi olla superkuuma. No, nyt palaa suu. Joo, mä tulin sen vaan, kun mä ajattelin. Se voi johtua siitä, että mä heittelin sinne vähän chiliä ja... Sitä on tuossa kanapullissakin. Ihan hyvä. En tiedä, tarviiko se mitään lisää. Aina se on hauskaa ollut paljon kamaa. Pitäis tää nyt paljon olla. Mm-hmm. Oh shit, okei, okay, joo, kyllä mä tän teen sittenkin. Mutta sitten se yhden... Jep. Hei hei. Hei hei. Pidä itsesi mielenä. Se on matkan loppu. Se on se aurinko.